huomenna ottanut varmaan. Kokaa ja peli 75, missä teidän tulokset? Nappula liiga Kosti ja peli 75, missä teidän pöytäkirja? Pöytäkirja. Missä ei pöytäkirja? Alex, no missä teidän pöytäkirja? Thank you.
nostaa. Ei, se on aika hauska. 2,5 tuntia myöhemmin. Millä? Pille husuu. Millä? Sitten jatkopeliin. Pöydä yksi jatkopeli. Tuo 950 luokko. Andrei Shopin, jolla minun pöydällä. Andrei Shopin, niin isota.